ministeriön ja terveyden hyvinvoinnin laitoksen messuosaston tornikello pian yksi. Ja paikalla tasatunnin tietoiskussa on Kirsi Viitsola, erikoistutkija terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen. Meillä on aiheena seksitaudit. Kuinka paljon matkailijat vaikuttaa seksitautien yleisyyteen Suomessa? Meillä nimenomaan nimikuppa ja tippuri on semmoisia tauteja, joita matkailta tuodaan. Ja ihan merkittävä osuus näistä taudeista sitten saadaan siellä ulkomaan reissuilla. Eli yhteensä näitä tauteja tulee semmoinen reilut 120 tilastojen mukaan vuosittain ulkomailta Suomeen suomalaisten matkailijoiden mukana. Ja varmaan se todellinen luku on vielä sitä suurempi. Kiitoksia. Kiflaattunasta puolet tippurista joka kolmas ja kupasta noin joka neljäs. Pakko kysyä, mistä maista, mistä päin maailmaa tartuntoja? No seksitaudit ei sinänsä valitse paikkaa, eli tartunta voi saada mistä tahansa maasta, jossa on suojaamattomassa seksissä. Mutta kyllä meillä sitten korostuu tietyt maat, kaiken kaikkiaan ympäri maailmaa löytyy kymmeniä eri maita. Mutta sitten semmoiset maat, joissa suomalaiset paljon matkustaa ja toisaalta, jossa näitä tauteja esiintyy. Eli tällä hetkellä siellä nousee esille Thaimaan tartunnat ja sen lisäksi sitten Espanjan ja Virossa saatut tartunnat. No Kirsi, onko tartunnan lähteenä satunnaisen matkaan ja satunnainen ihastus vai kaupallinen sitsiileisiin? Meillä ei siitä tarkkaa tietoa ole, että mikä se on, että varmaan näitä molempia esiintyy siellä matkalla. Eli joissain meidän kohteissa kaupallinen seksi on hyvin voimakkaasti esillä. Ja kaupalliseen seksiin liittyy tämmöinen korostunut tartunnan riski. No jos kiristyy vaikkapa puolet tuotetavaraa, niin se kyllä kertoo siitä, että riski saada tartunta matkalla on selvästi suurempi kuin Suomessa. Mikä tätä riskiä matkalla missä? No. Suomalaiset on innokkaita matkailijoita tietenkin, että tuolla maailmalla liikutaan ja sitten tämä HIVin ja seksitautien tilanne monessa maassa on huomattavasti huonompi kuin Suomessa. Eli ihan käytännössä tarkoittaa sitä, että jos siellä kohdemaassa sitten on sitä suojelmatonta seksiä, niin se todennäköisyys, että sitä seksikumppanilla on joku seksitauti tai HIV on suurempi kuin Suomessa. Ja ihan tämmöisenä äärimmäisenä esimerkkinä voisi sanoa, että Suomessa aikuisväestössä, yleisväestössä yhdellä tuhannesta on HIV-tartunta. Ja sitten kun me mennään Afrikan maihin, joissa se HIV-tilanne on kaikkein huono, niin siellä jopa 40 aikuisella voi olla HIV. Ja riskit on ihan eri luokkaa siitä. Ei niinkään, että matkalla villipyttä sinällä erityisesti, vaan että matkustamme paljon, matkustamme sellaisiin kohteisiin, missä tämä tartuntatilanne on hyvin erilainen Suomessa. Kyllä, ja kyllähän matkalla voidaan myös villiintyä, että kyllä siellä saatetaan ottaa sinne sellaisia riskejä, mitä kotimaassa ei oteta. Että esimerkiksi jos päihteiden käyttö lisääntyy, niin samaten se harkintakyky saattaa laskea ja sitten niin tulee näitä riskitilanteita. Kun meillä tässä nyt asiantuntijalaitoksen roolissa näitä lukuja esitän, niin miten Kirsi toivot matkailija-apilaisille lisääntyvä riskipuolella? No toivon, että ennen kuin sinne matkalle lähdetään, mietittäisiin vähän sitä omakohtaista riskiä, minkälaista käyttäytymistä, minkälaisia asioita siellä voisi tapahtua, jotka johtaisi tämmöiseen tartunnan riskiin. Ja onko minulla jotain keinoja, joilla mä voisin ehkäkin vähentää, että esimerkiksi käyttäisin niin päihteitä vähemmän. Ja sitten se, mitä on tosi tärkeää, on varautuminen. Eli otetaan sinne matkalle, pakataan sitä laukkua mukaan kondomia. Ja tarvittaessa myös kondomikäytön kanssa käytettävää liukuvuodetta mukaan. Että on semmoisia viikolla tosi hankala sieltä paikan päältä saada. Sieltä ei välttämättä löydy ihan sopivaa vastaavaa tuotetta possuodesta. Ja sitten joskus meidän laadustakin voi olla vähän vaikea ottaa selvä. Eli matkatavarat mukaan matkalle? Kyllä. Kuitenkin puhutaan sellaisesta tilanteesta, että saturainen matkailija ei täytyy, että kukaan on tarttunut ikänä tulijaa. Miten matkalta palattua, mitä se voi olla? Jos
matkalla sitä suojaamatonta seksiä on, niin kannattaa tosi matalalla kynnyksellä sitten kotimaassa hakeutua testeihin. Ja pitää muistaa, että seksisautit saattaa olla vuosia oireettomia, että ei pelkästään jos on oireita, vaan jos on ollut riskitilanne, niin sitten kotimaassa testiin. Testiin voi hakeutua omalle terveyskeskukseen, isommissa kaupungeissa on sukupuolitautipoliklinikat ja sitten voi maksulliseen testiin hakeutua myös yksityisille lääkäriasemille. Eli reippaasti testiin, jos on yhtään riskitilannetta on ollut. Ja sitten jos siellä matkalla on saattanut käydä jo siellä testissä, kun on epäillyt jotain tai koiraita on tullut, niin sitten on tosi tärkeää, että niin kuin Suomessa tulee vielä uudelleen testiin. Että meillä on vähän vaikea arvioida, että kuinka luotettava se testi, mikä siellä matkalla on tehty, minkälaisia menetelmiä siellä testaukseen on käytetty. Toisaalta se luotettavuuteen voi vaikuttaa se, että siellä matkalla yksinkertaisesti se tartunnan mahdollisuudesta on kulunut liian lyhyt aika, niin sen takia se keskustelusta ei ole vielä luonnettu. Ja sitten se kolmas asia, joskus sieltä matkalta saa vielä niitä lääkkeitäkin mukaan ja sitä lähdetään hoitamaan sitä tautia siellä ulkomailla, niin silloin edelleen, sitten kun tulee kotiin, niin käy lääkärissä ja lääkärissä arvioi, että onko se hoito ollut asianmukaista ja niin tarpeeksi tehokasta. Ja niin, seksitauteihin liittyy usein turhaakin. Mikä mahdollisuus on käydä testissä ilman, että kertoo kaikki henkilöiden tarkkaan? Taudeista silleen poikkeus, että HIV-testiin on oikeus. Taudessa on myös anonyymisesti, ei tarvitse kertoa henkilötietoja ja HIV-testiin. Testiin voi myös hakeutua sen oman paikkakunnan ulkopuolelle. Et jos ei halua mennä siihen omaan serkkariin, niin voi mennä sitten jonkun kaupunkiin testattavaksi. Seksitautien testaus tapahtuu samaan tapaan kuin meidän muukin terveydenhuollon kontakti. Ei tarvitse pelätä, että tiedot sieltä leviäisiä. Meillä on todella vahva salassapitovelvollisuus. Ja ei tarvitse pelätä myöskään sitä leimaantumista, koska sehän on vaan vastuun ottamista. Et jos on ollut riskitilanne, niin hakeutuu testiin, niin silloin kantaa vastuuta siitä omasta ja kumppaneiden terveydestä. Jos matkailu on iso tarina, niin lähde Suomessa, niin Kirsi Hiitsola, THL:n erikoistutkija, kertoo tähän lopuksi vielä, että mikä tämä tartuntatautitilanne seksitautien osalta Suomessa on ylipäätään. Meillä on suhteellisen hyvä tilanne, mutta toisaalta voidaan sanoa, että jokainen tartunta on turha. Eli mitään suuria muutoksia ei ole tapahtunut tässä viime vuosina. Että toisaalta tartunnat, että viime vuonna kipuri lisääntyi voimakkaasti, mutta jos katsotaan idänpäin rentiä, niin on pysynyt aika samalla tasolla ne tartunnat vuosittain. Mutta ei olla saatu sitä tartuntaa sinne määrää sinne toivottuun laskuunkaan. Että kyllä siellä on työtä tehtävänä sekä matkailijoiden että sitten täällä Suomessa oleskelijoiden keskuudessa, että se turvaseksi muistettaisiin. Kiitos näistä seksitaudeista poikkeuksia ja sikäli, että tartuntaa ei ole. Josta ei päästä eroon, mutta tällä hetkellä meillä on tehokas lääkitys, jolla voidaan sitten estää nämä hyvin liittyvät AIDSin sairastumiset, AIDS-kuolemat. Eli käytännössä, jos ihminen pystyy sitoutumaan tällaiseen elinikäiseen lääkitykseen, niin hän voi elää tavallista terveyttä elämää siitä hivistä huolimatta, eikä se hivi juuri sitten lyhennä sitä ikää. Ja lääkitys vaikuttaa myös tautitarttumiseen. Kyllä, lääkitys vaikuttaa myös tautitarttumiseen, että jos hoideen tartunnan saanut on onnistuneella lääkityksellä, niin hän ei käytännössä sitten tartuta eteenpäin. Eli senkin takia tämä testaus on aina tärkeää ja testitään sitten näitä ulkomaan tartuntojen leviäminen Suomessa eteenpäin. Otetaan Kirsi Hiitsola tähän loppuun, kun se aika jää. Kerrot aikaisemmin, että työsi HIVin parissa on alkanut 80-luvulla, kun HIV-epidemia oli uusi ja koko tauti oli hyvin uusi epidemiolla ja lääkitystä ei ole. Silloin pelot siitä, epidemia leviää täysin estoon, siinä säädöstä iso säädöstä on kyllä, että oli hurjaa ennusteita, puhuttiin sanoista tuhansista tartunnan saaneista Suomen mittakaavassa ja onneksi tämmöiset kauhukuvat ei ole toteutunut. Toki ne on totta jossain eteläisen Afrikan maissa. Eli
että tota, niin kyllä valtaosassa niin meidän tavallaan ollaan onnistuttu niissä torjuntatoimenpiteissä seksitautien ja HIVin osalta, että pitää muistaa, että aina kun torjutaan HIViä, niin torjutaan sitten muitakin seksitauteja. Ja siksi myös tämä tietoisku ja muistuttaisin myös vielä siitä, että seksitaudin voi saada siis kuka tahansa. Oli nainen, mies, oli minkä ikäinen tahansa, että meillä todella kun katsoo noita tilastoja ja ulkomaan tartuntoja suomalaisilla niin seksitaudien osalta, niin siellä löytyy nuoria alle 20-vuotiaita, mutta vanhemmat on sitten jo yli 80-vuotiaita. Eli seksitauti ei katso sitä ikää, siellä löytyy naisia ja miehiä ja siellä löytyy tartuntoja, jotka on saatu heteroseksissä ja tartuntoja, jotka on saatu miesten välisessä seksissä. Kiitos. Kiitos.